Eihän vasemmistoliitto todellakaan ole mikään marginaalinen puolue tällä hetkellä, vaan kunta- ja aluevaaleissakin taistelemme paikasta 4 suurimman puolueen joukossa. Täällä Helsingissä puolestaan taistelemme paikasta 3 suurimman puolueen joukkoon. Läpipääsy tosin on erittäin vaikeaa täällä, kun on sen verran kova lista. Omat arvot täsmäävät parhaiten juuri vasemmistoliiton arvojen kanssa, niin mulle valinta on siinä mielessä selkeä, että minkä puolueen riveissä seison. Mulla on tosiaan hyvä työ, joka innostaa ja kiinnostaa mua erittäin paljon. Työn kautta nimenomaan näen, että miten myös poliittiset päätökset vaikuttaa ihmisten tilanteisiin, palveluihin ja esimerkiksi työllisyys- ja koulutusmahdollisuuksiin. Töitä teen viikossa sen normaalin kokoaikatyön verran, eli jää siinä onneksi aikaa vielä muullekin. Ehkä enemmän mua huolestuttaa se, että ehdinkö musisoimaan tarpeeksi. Yleisesti ottaen suhtaudun elämään lapsenomaisella uteliaisuudella, kiinnostuksella ja innostuksella. Ja haluan myös laittaa itseäni likoon. Haluan kantaa vastuuta yhteisistä asioista ja pidän myös ihmisten kohtaamisesta ja ihmisten kanssa yhteistyössä toimimisesta. Ja siitähän politiikassa paljolti on kyse.